Studiossa miesten superpesisjoukkueen pelinjohtaja Perttu Westersund. Lähdemme seuraavaksi käymään läpi vähän alkavaa kautta ja tulevia vastustajia. Kausi alkaa siis noin 10 päivän kuluttua ja ensimmäisessä sarjapelissä vastassa on perinteikäs Pattijoen Urheilijat. Mennään sitä ennen vähän syvemmin tuohon Siipen miesten superpesisjoukkueeseen ja kysellään vähän Pertulta, että mitä heille kuuluu, ja lähdetään siitä liikkeelle, että kerro Perttu, että mitkä ovat Siipen vahvuudet alkavalla superpesiskaudella? No joo, kyllä meidän vahvuuksiin pystytään laskemaan ihan ehdottomasti niin tiivis ulkopeli ja siellä meillä on paljon räpylätaitoisia kavereita ja pystytään saamaan siitä semmoista hyvää varianssia ja on päästy pelaamaan useammalla eri variaatiolla ja jokainen on kyllä paikkansa hyvin ulkopelissä ottanut, että se on semmoinen vahva tukijalka, mihin pystytään nojaamaan ja sitten tietysti myös jalkanopeuden lisääntyminen, eli pystytään sitä kautta myös sisäpeliä pelaamaan aktiivisesti ja mahdollisesti myös kahdella kärjellä aina tarvittaessa, niin se aina sitten vastustaja laittaa työskentelemään vähän enemmän, että ei mene ihan muutamalla miehellä pelaamiseksi. Se oli hyvä ja kattava vastaus vahvuuksista. Monesti aina helppo puhua vahvuuksista, niin kysytään vähän, ei ehkä heikkouksista, mutta myös haasteista, että mitkä ovat semmoiset suurimmat haasteet, jotka tulisi selättää tässä, että kaudella voisi menestystä tulla. No kyllä varmasti semmoinen iso haaste edelleen pelillisesti sillä sisäpelin puolella, että sitä meidän pitää työstää ja saada niille ratkaiseville paikoille hyviä ukkoja, jotka pystyy niille riittävän korkealla prosenteilla niitä tilanteita purkamaan. Ehkä semmoinen yleishaaste ja isompi kokonaiskuva, niin kun lähdetään kulttuuria muuttamaan ja halutaan selkeästi, viime kesän jälkeen miehet oli palaverissa valmiita, että nyt halutaan muutosta ja halutaan nousta pykäliä sinne ylöspäin kohti superin kärkeä, niin sen muutoksen luoman epävarmuuden sietäminen, niin se on semmoinen haaste, mikä meidän tulee yhdessä selättää, että se ottaa aina oma aikansa, kun opetellaan uusia, se antaa mahdollisuuden nähdä jotakin asioita toiselta kannalta. Joskus se voi mennä mettään, joskus se pitää vaan hinkata kuntoon, mutta sitä semmoista olotilaa, niin sitä pitää nyt pystyä kauan alkuun sietämään ja varmasti kun saadaan se selätettyä, niin se on sitten huomattavasti helpompaa siitä taas jatkaa tulevaisuuteen. Kiinnostaa tietää, että miksi Mantulle kannattaa tulla ja ennen kaikkea tämä joukkueen näkökulmasta, niin mikä tekee Siilijärven miesten superpesisjoukkueesta niin kiinnostavan? No kyllähän siinä tietysti on tullut myös uusia miehiä ja siellä on nuoria kavereita, joilla on näyttöhaluja ja nälkää ottaa isoja steppejä, mutta myös sitten varsinkin viime vuoden kaverit niin on tehnyt talvella kovaa duunia ja on lähdetty sitten ihan tietoisesti sitä profiilia nostamaan, niin ehdottomasti myös se on mielenkiintoista nähdä, että mihin talvi on mitä tuloksia se on saanut aikaa ja miten miehet pystyy tällä hetkellä sitten suorittamaan noissa ihan kisatapahtumissa. Miksi kannattaa tulla ensi kesänä tai tänä kesänä Mantulle? No kyllä mä toivon, että me pystyttäisiin yhdessä joukkueen ja koko savolaisen pesisyhteisön kanssa niin rakentamaan tästä Mantusta semmoista horrankattilaa ja tuomaan sinne vähän vanhan ajan semmoista pesishurmosta, että täällä on kuitenkin kenttäolosuhteet parantunut ja katsomot on hyvässä kunnossa ja tuonne saadaan uutta terassiakin, niin toivottavasti siellä yleisö viihtyy ja tietysti myös se, että joukkue pyrkii taistelemaan ja näyttämään semmoista sisua ja tappelua siinä omassa tekemisessä ja semmoista yhteenpuhaltamista, että saatais sekä yleisö että joukkue pelaamaan hyvin yhteen, että tästä tulisi vastustajalle mahdollisimman vaikea paikka käydä vierailemassa. Ensimmäisessä sarjaottelussaan Siipen miehet kohtaavat perinteikkään Pattijoen Urheilijat. Tuo ottelu pelataan 2.7. torstaina kello 18 täällä Mantun kentällä. Minkälaisia ajatuksia Pattijoen Urheilijat herättävät Perttu Westersundissa? No joo, Pattuhan on tehnyt kovasti satsauksia tälle vuodelle ja on povattu ihan tuonne mitalikandidaatiksi
Eli kova sakkihan sieltä on tulossa ja erityisesti kokenut joukkue. Pelillisesti jos miettii, niin ei välttämättä ehkä se kaikista fyysisin joukkue ja lajitehokkaan, mutta sitten on taas kokemusta ja osaavat kyllä pelata. Ja jos ei olla tarkkana, niin varmasti käyttävät semmoisen jokaisen kuolleen hetken ja semmoisen yllätyksellisen paikan, minkä vaan pystyvät. Että siinä on kyllä niin kuin pesäpallollista osaamista kovasti siinä joukkueessa, että pitää olla valmis. Ja kyllähän se tietysti niin kuin kulminoittuu paljon myös Kosonen, Haapakoski, Kallio, Törmänen akselille, että siinä sekä sisällä että ulkona ovat paljon vartioina ja siinä olisikin tärkeää, että saataisiin sillä meidän omalla ulkopelillä murrettua sitä vastustajan sisäpeliä silleen, että joutuisivat vähän niin kuin huonoista paikoista kotiuttamaan, eivätkä saa sitä kautta sitä jatkumoa siinä, että se on varmasti yksi semmoinen kulminaatiopiste siinä pelissä ja tietysti osaavat pelata ulkopeliä taidokkaasti, Kosonen johtaa joukkoja siinä lautasella ja on minun papereissa kyllä ihan kärkilukkareita koko Suomen maassa, niin meidän pitää olla sitten siihen valmis, että ei pääse Kosonen meitä siinä viemään. Joo, tuo on mielenkiintoinen, että tuossa kun miettii, niin Pattijoen ykköskärki on varmaan keskijältä vanhempi kuin Siipen koko joukkue, eli siinä on aika paljon enempi pelejä vyöllä niin sanotusti, niin nostetaan siltä vielä vähän tarkemmin esille tämä uusin hankinta, eli Sami Haapakoski, joka on varmasti savolaisillekin oikein tuttu mies, niin minkälaista roolia odotat, että Sami Haapakoski ensinnäkin pelaa ja mitä hän mahdollisesti sitten tuo tuohon joukkueeseen mukana? No kyllähän sen tason pelimies tuo varmasti niin kuin sitä voittamisen halua ja siellä on niin kuin asetettu rimaa korkealle vaatimustason suhteen. Ja toki tietyllä tavalla myös varmasti hänellekin uutta siinä, että pitäisi ruveta prosentilla miehiä lyömään sisään. Et vaihtotyöskentely on kyllä taattua tavaraa, mutta se, että miten sitten saa siitä sen jatkumon pyörähtämään, niin se on varmasti semmoinen kysymysmerkki, mihin Pattijokikin odottaa vastausta. Ja se on tietyllä tavalla myös semmoinen paikka, mihin meidän pitää pystyä iskemään, että siitä saatais se. Ja kyllähän se pystymailla pelaaminen niin on hiottu pitkälle, niin siihen meidän pitää olla valmiita takakentältä sitten aktiivisesti myös karvaamaan. Mennään seuraavaksi sitten vielä näihin muihin sarjassa kohdattaviin joukkueisiin. Nouseeko sieltä esille jotakin semmoisia mielenkiintoisia ottelupareja tai vastustajia, jotka herättävät sille mielenkiintoa ainakin eritoten Perttu Westersundissa? No, jos mennään tuohon meidän oman lohkon porukoihin, niin kyllä varmasti Sotkamon Jymy on semmoinen, mikä Savossa on aina ollut kiinnostava joukkue. Ja pitäisin kyllä ihan mestarikandidaattina siinä Joman rinnalla, että varmasti on tällä kaudella nälkää ja uskoisin, että ovat tehneet kyllä niin kuin talven erittäin kovasti hommia. Ja on niin kuin semmoinen hyvä mittari meille, että nähdään koko ajan, missä itse mennään, kun päästään pelaamaan Jymyä vastaan. Ja siellä on tietysti asetelma ottaen semmoinen, että siinä meidän pitää uskaltaa lähteä alta vastaan rohkeasti rikkomaan kaavaa ja pelaamaan semmoisia läpärimahdollisuuksia, joilla saataisiin sitten aina jaksoja nippuun. Toinen omasta lohkosta, niin tietysti Kempele, että Kempeleen kanssa ollaan kuljettu yhtä matkaa divarista superiin ja suurin piirtein samantasoiset porukat, vaikka onkin ihan niin kuin miten on rankattu, mutta on lähestymiskulmat on pelaamiseen ihan erilaiset, että meillä on enempi ulkopelin kautta tukeutuvaa, kun sitten taas Kempele on kovalyöntinen ja ehdottomasti sisäpelin kautta omaa hommaansa tekevä, niin ja siellä tietysti myös savolaisille tuttu Petri Pulliainen nyt uutena, niin uskoisin, että niissä kohtaamisissa on hyvä lataus ja toivoisin ainakin, että se näkyy myös sitten sekä pelaajissa että myös sitten katsomossa. Jees, varmasti mielenkiintoisia ottelupareja tulossa ja myöskään Pattijokea ei voi yhtään mielenkiinnon puolesta väheksyä. No mitenkäs sitten kun mennään vielä ihan yleisesti tuohon sarjaan, niin tuleeko mieleen joku semmoinen joukkue, mikä voisi yllättää tai on vaikka povaattu vähän semmoisille sarjasijoituksille, mitä itse sitten et niin odota, että joko ylös tai
liian alas? No, Kankaanpää on varmasti semmoinen, missä on tehty useampi vuosi jo ihan päämäärätietoista hommaa ja järkevästi koottu porukkaa, että sinne on varmasti lastattu myös semmoista odotusta, että nyt sen pitäisi mielellään ruveta realisoitumaan siinä. Ja sitten toinen mielenkiintoinen on tuolla itärajassa, ketä kans vastaan pelataan, eli IPV tehnyt sinne isoja satsauksia ja näkisin kuitenkin, että pystytään heitäkin haastamaan siinä, että se voi olla, että miten sitten Jussilla pystyy siinä sitä palettia viemään eteenpäin, että se on semmoinen mielenkiintoinen nähdä, että miten IPV lähtee kausi rokkaamaan. Käydään sitten tähän loppuun vielä vähän sille yleisesti alkavaa kautta ja siihen liittyviä odotuksia niin Siilijärven miesten pesisjoukkueen näkökulmasta kuin sitten ihan yleisesti, minkälaisia odotuksia Pertulla on tähän alkavaan pesiskesään. Eli minkälaisiin odotuksiin? No joo, kyllä tietystihän sitä odottaa, että niitä asioita mitä ollaan harjoiteltu talvella niin, ja tässä keväällä, että ne saataisiin näkymään. Ja ehkä varsinkin niin kuin meidän ulkopelistä, jos sitä pystyy niin kuin seuraamaan, niin on se, että pystyttäisiin pakottamaan vastustajia semmoisiin lyöntiratkaisuihin, mitä he eivät haluaisi lyödä. Se on toki aina niin kuin joukkuekohtaista ja vaikeaa sille yleisesti analysoida, mutta just se, että ei jäätä semmoiseen, että vastustaja pääsee flowssa lyömään palloa väliin, vaan tehdään sitten rohkea ratkaisu ja otetaan syvyyttä ja pakotetaan vastustaja pelaamaan sitä edestä sitten ja ollaan valmiita suorittamaan niistä. Et tietyllä tavalla se, että uskallettaisiin pakottaa vastustajaa semmoisiin ratkaisuihin, missä se ei koe olevansa niin hyvä ja että pystyttäisiin sitten sitä kautta hyödyntämään sitä meidän aktiivista ulkopeliä. Kyllä sisäpelaamisessa niin kuin semmoinen rohkeus ja nimenomaan haastaminen sekä ihan kentälle menosta vaihtamisesta kotiuttamiseen asti, että kun meillä jalkoja on, niin luotetaan siihen, että se jalka kuljettaa, että ei tarvitse lyö aina palloa väliin tai tuonne monttuun, vaan että saataisiin myös niin kuin sitä kautta niitä onnistumisia ja sitä pelihurmosta siihen päälle. No, miksi pesis on niin hieno laji harrastaa ja katsoa? No, minä olen tässä vähän, minulla on puolueellinen vastaus, mutta siis se on sen verran niin monipuolinen ja vaativa. Se yhdistää niin monia eri elementtejä palloilulajeista. Ja se, että siinä voi rooli vaihtua hyvinkin paljon. Se, että pallopeleissä muuten niin helposti se on se paljon tiiviimpi se rooli, mutta se, että sä voit olla lukkari, koppari, linjapelaaja, etumies ja sitten sä ottaa sisäpelissä jotain ihan toista kotiuttaja vaihtaja eteen. Ja niiden yhdistäminen yhdeksi paketiksi ja niiden harjoitteleminen, niin se vaatii ihan älyttömän pitkän ajan. Ja kyllähän täällä niin kuin tulee näyttäviä suorituksia. Mä toivoisin, että niin kuin näyttäviä ulkopelisuorituksia nostettaisiin paljon enemmänkin esille. Ja se, että jokainen voi käydä takapihalla, heittää palloa ja kokeilla ottaa se ilmasta syöksymällä kiinni, niin se on kuitenkin pesäpallolle ihan peruskauraa. Mutta se ei välttämättä ihan kaikilta luonnistu tuosta vaan. Niin semmoisten isojen suoritusten tekeminen ja niissä onnistuminen, niin kyllähän se luo semmoista fiilistä, mikä sitten toivottavasti tarttuu. Ja toivottavasti niitä saadaan sitten myös tuonne junnuillekin vähän näkymään, että sieltä tulisi niitä uusia idoleita ja esikuvia, että ketä halutaan pihapeleissä leikkiä. Savovolle hankki tänään australialaisen yleispelaajan. Minkälaisia odotuksia sinulla on hänen hankintansa suhteen? Savovolle on tehnyt hyviä skauttauksia, varsinkin ulkomailta aina, että täytyy myöntää, en ole aivan mielettömästi kerinyt tutustua, mutta joku hankala nimi sillä kyllä on. Uskoisin, että sielläkin on skauttaukset mennyt ihan kohille, että Savovolle on tulevallakin kaudella varmasti yksi mestarisuosikeista ja siinä aina se muutama täsmähankinta kansainvälisiltä kentiltä niin tulee erittäin iso rooli. No niin, päätämme tämän haastattelun täältä tähän ja ei muuta kuin odotellaan mielenkiintoista pesiskautta alkavaksi ja toivon mukaan lehterit täyttyy ja sinäkin tulet seuraamaan Siilijärven pesiksen otteita. Kiitos. Kiitos.